Nyt, tässä oli ennen se vanha ojarumpu, mikä meni se semmonen puro tonne. Tuolla on rinteen maat. Eli tästä kun tuolla puskan tuon ison korkean puiden välissä on varmaan meidän mökki. Niin tästä nää on ajanut tän yhden metsän pois, mikä periaatteessa mä luulin aina, että tää on meidän. Pitää tarkistaa. Tuolla näkyy nyt toi. Sitten kun toi rinne on tästä ajanut se oma mettäsen, ehkä tää nyt on niiden, niin tuolla näkyy se meidän raja. Se on tuommoista puskaa vaan. Ja sitten se menee tuossa pienen kukkulan päällä, kun on Matin mökki, niin sen takana on sitä meidän metsää, mikä menee sitten sinne tuolta sinne mökille päin. Mutta tuollakin on ne rajapyykit, jotenkin pitäisi joskus käydä katsomassa.